Moikka, mulla on tosiaan tänään tunti. Mä en vielä tiedä, kyllä mä meen, mutta mä ajattelin kuvata tunnista videon. Ja mulla on tosiaan tänään ekaa kertaa kokeilussa kyberkamera, jotenka mä käytän sitä siitä tänään tunnilla. Mulle tuli nyt aika yllätyksenä, että mulla on minttu. Ja meillä on esteitä, jotenka ei mitään tietoa, mitä on tulossa. Mut katsotaan nytten. Ei ainakaan mitään hirveä isoja päästä hyppäämään, mutta joo, nyt mä rupean siis hoitaa minttua. Mä oon tosiaan nyt valmis, mutta odotellaan vielä muita tuntilaisia. Meitä on tosiaan tänään 3, mutta joo, sit me päästäänkin lähteen tunnille. Tosiaan tunti on nyt ohi, mutta mä kylläkin lopetin vähän aikaisemmin kuin muut, koska no niin kuin huomasitte, niin minttu kaatui tuossa yhdessä kohtaa ja se sattui ihan sairaasti. Niin mä sitten niin kuin keskeytin hetkeksi sen tunnin. Ja joo, mut sit mä nousin vielä loppukäännöksi selkään, vaikka mulla on nyt vieläkin vähän huono ollut siitä kaatumisesta. Mutta nousin loppukäynneissä selkään sitten ihan siinä loppukäyntien alkupuolella minttu niin kuin säpsähti jotain ja mä lensin suoraan päällä maahan ja se sitten sattui sen verran, että mä ajattelin, että parempi lopettaa.